kuuluisen lastenlaulun säe innoitti Jelena Bogdanova ja Olga Hramtsova luomaan Matkustan ympäri Suomen maan oppimateriaalikokoelman. Se on jatkoa vuonna 2010 Bogdanovalta ja Hramtsovalta ilmestyneelle oppikirjalle, jossa opeteltiin perusasioita, kuten koti, perhe, koulu ja ystävät. Uusi kirja kertoo kaikesta, mikä koskee Suomea. Kirjassa on yhteensä 11 kappaletta. Niin ja kussakin kappaleessa on 5 oppituntia. Aiheet liittyvät kulttuurialalle ja kirja on suunnattu nimenomaan lapsille, jotka ovat kiinnostuneet suomalaisuudesta, suomalaisista juhlaperinteistä, jokapäiväisistä asioista. Ajatuksena oli kyllä tarjota se opettajille etusijassa opetusmateriaalia. Mutta jos lapsi on kiinnostunut suomen kielestä, hän kyllä voi käyttää itse opiskelussakin tätä kirjaa. Oppimateriaalikokoelmaan liittyy verkkomateriaali, joka on tallennettu samannimisellä Googlen nettisivulle. Se sisältää kirjan kappaleiden tekstit, kuunteluharjoitukset, tehtävien ratkaisut, kielioppia oppilaille, suomalais-venäläisen sanakirjan sekä erilaisia hyperlinkkejä. Esimerkiksi tämän linkin avulla siirtyy helposti interaktiivisen testiin, mistä tunnet suomen. Haluaisimme joukkoistaa kirjan käyttäjät laatimaan uusia arviointitehtäviä ja interaktiivisia pelejä. Kirjan painosmäärä on 150 kappaletta. Suurin osa kirjoista toimitetaan kouluihin, joissa materiaalit koekäytetään vuoden 2016 kuluessa. Sen jälkeen päätetään joko kirjan lisäpainoksesta tai sen työstämisestä ja täydentämisestä. Evgenia Fofunova, Roman Savic, Mikhail Nilov, Viestit Karjala, Petroskoista.